317 seurakauha 50 millisillä rummuilla, josta siis lopulta seulamuiskaimia voidaan käyttää jopa. Mutta esimerkiksi soranseulonta sokkelijuureen käydään kuoppatyyliin helpommin. Ja kun tämä vaihe on ohi, vaihtaa kuskimme Toni siellä alusta toiseen Oil Quick 70 pikaliittimellä ja pistäkääpä merkille, miten helposti käy tuo lisälaitteen vaihto Oil Quick pikaliittimellä, joka siis mahdollistaa kaikkien lisälaitteiden kiinnittämisen nopeasti alle 10 sekunnissa peruskoneen yhdistekäsin. Ja erityisesti purkuurakoinnissa Oil Quick pikaliitin on osoittanut korvaamattoman tehokkuutensa. Viimeisenä alluna vuorossa tämän teeman aikana on ollut 317 seulakauha 25 millisillä rummuilla ja tämä puolestaan nyt kustamallisena kategoriassa. Ja nyt siis lopputuotteen jaettooksi tällaisen 0-20 ja esimerkiksi näitä kahta eri jaekokoa on täysin mahdollista tehdä yhdellä ainoalla Allu TS-seulakauhalla. Se on suurin piirtein tunnin homma ja terät ovat uudelleen asemoitu ja yksi ja sama kauha suoltaa kahta eri jaekokoa. Esimerkiksi 25 millisestä 50-sentisen jaekokon ja sitten toisinpäin. Ja tuon lopputuotteen jaekoko määräytyy siis seulakauhalla ja sieltäkin viimeiset ylitteen rippeet